Jes, me ollaan nyt täällä Kaisaniemessä, kasvitieteellisessä puutarhassa. Ihan ongelmitta ei nyt sujunut tää edes sisäänpääsy. Plus sitten meillä oli niitä tiettyjä ideoita niihin kuvauksiin, niin tiettyjä juttuja me ei voida tehdä. Sephora on valmistautumassa ja ollaan valittu näistä huoneista nytten se, missä halutaan kuvata. Ja nyt tässä vaan odotellaan, mutta mä näytän teille vähän tätä mestaa. On ihanan eksoottista kyllä. Tosi kaunis ja ihana tää trooppinen ilmasto täällä. En olekaan muuten esitellyt teillä vielä tota päivän assaria. Siellä meidän ihana Emppu. Ja kuningatar. Kato kuningatar tässä. Kallio Queen. Oot se on. Jes, mutta katsotaan jos päästään kohta aloittamaan tää prokkis. Sephoraa odotellessa. Ihana. You ain't never gotta be alone. I found company inside a song. Take it off your chest, throw it in a poem. If they try to flex, show them where you going. Hating on your past, kill them with your moment. When you get the chance, grab it like you stole it. She said I don't wanna grow up, I gotta go keep my passions alive. Please say you've heard of a place I can fly, where nothing's impossible, that's where I gotta go. They said the only way up was to get in line. I'm telling you that somebody lied. As someone who's been to the other side, blurring the lines between earth and mind. She's a lost girl in a lost world, but I know what she's trying to find. Some call it music, I call it Neverland, where we can take flight and don't have to ever land. You can stay young forever if you follow your heart. No one 9 to 5, tear the soul apart. Keep it safe, you can keep your soul in art. We can live a lie, we would rather die. If I don't live for this, I am not alive. I don't deserve the breath, I don't deserve the step. Don't deserve the criticism or compliment. This is who I am, this is what I do. Outside of Neverland, I don't have a clue. They call us lost, but this is the place where I was found. Take my hand, Wendy, we're home now. I'm a lost boy from Neverland, usually hanging out with Peter Pan. And when we're bored, we play in the woods, always on the run from Captain Hook. Run, run, lost boy, they say to me, away from all of reality. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you never be lonely. Peter Pan, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely. Neverland is home to lost boys like me, and lost boys like me are free. Neverland is home to lost boys like me, and lost boys like me are free. No niin, kotona ollaan. Jaha, tuliko se pupu no moi? Jaha, oliko ikävä? Oliko ikävä? Oli ihana. Joo, kiitos. Kiitos. Niin joo, ei mennyt ihan putkeen kaikki. Ja varsinkin siis se aloitus oli... aloitus oli vähän semmonen tavalla, että päästäänkö me edes sisään, päästäänkö me sinne kuvaamaan. Ja meistä ei kukaan ollut koskaan käynyt siellä aiemmin, niin ei oltu siis mitään paikkoja, joka on vielä valittu varsinaisesti valmiiksi. Ja meidän piti tosiaan ottaa esimerkiksi makukuvia, niin eihän siellä ollut mitään mahdollista ottaa makukuvia. Makukuvia. Ja ja mutta ei se haittaa. Sephora näytti ihanalta, Joonas oli komeena. Ja kyllä sieltä tuli ihan hyvin. Nyt mä syön ja rupen heti katsoa sitten päivän saalista läpi ja valkkaa vähän edittityyliä sitten niihin. Ja aika paljon joutuu työstä varmaan, että saa semmoista oikein edgy meininkiä ja synkkää, koska kyllä nämä aika valoisia oli. No niin. Mut hei, katsotaan mitä tästä tulee.